jos pitää rinnastaa, niin olympiavoitto on ehkä sittenkin kovempi juttu, ehkä. Mutta mitä sanoo suomalainen Salama tähän näin? Olympiavoitto vai tuoko? Nyt sulla on tämä, niin se on tietysti, mutta kumpi on kovempi juttu? No, edelleen on vähän väärin lähteä vertailemaan eri asioita, että Saku varmaan sanoi tämän maajoukkueen tapahtumassa, eikö niin? Joo. Kyllä se niin on, että suurinta mitä jääkiekkoilija voi voittaa, niin on tossa, että se on ihan uskomaton yllätys, miten kova homma se on, mutta totta kai voittaa Suomen maajoukkueen painossa olympiakultaa tai M-kultaa olisi huikea juttu myös, mutta se voi olla, että jää muuta näkemättä. No eikä jää. On kehitetty kaikenlaisia juttuja, että ura jatkuu toivottavasti näin. Niin, sitten vielä tietysti mennäänpä. Toimittajan täytyy kysyä siviiliasioistakin, niin pitääkö se nyt sitten paikkansa, että olisi perheen lisäystä niin kuin tulossa? Pitääkö paikkansa? No nyt se ei ole enää salaisuus, niin ei tarvitse sanoa kuin Nykäsen Matti, että otin ennen. Joo, kyllä meillä on tulossa 4. Ja ollaan erittäin yllättävää siitä, erittäin tervetuloa asia. No niin, pääsee taas vaipparalliin mukaan. Se on mukava asia aina, eli 3 poikaa ja siinä on kentällinenkin alkaa sitten. No, katsotaan nyt, eiks niin? Mulla ei ole tietoa tästä asiasta sen enempää. Oliko muuta vielä semmoista sydämellä, mitä haluaisin sanoa tälle loistavalle yleisölle? Te voitte kaikki vähän antaa itsellenne aplodeja. Eikä siinä kaikki sanottu. Jossakin nähdään varmasti. Ei mulla ei muuta. Niin kuin mä sanoin, hieno nähdä teidät kaikki täällä ja tää on hieno hetki. Hyvä yleisö, sen verran valitettavasti turvallisuusjärjestelyjä, kun meitä on täällä näin paljon, niin ohjeet ovat aika tiukat, eli valokuvaaminen on sit sallittua sieltä paikolta, missä te olette, että valitettavasti ei voida järjestää erillistä. Haluttiin, mutta tää niin kuin ymmärrätte, niin porukka on aika paljon ja se saattaisi lähteä niin sanotusti lapasesta jossain vaiheessa, mutta tässä yhteydessä